Minun nimeni on Mikko Sivonen ja tämä on Koko kansan kirja. Tässä ohjelmasarjassa olemme käyneet läpi Raamatun kertomuksia aina luomisesta, syntiin lankeamuksesta, Abrahamin kutsusta, Israelin kansan vaiheesta, profeetoista. Ja nyt pääsemme evankeliumin teksteihin. Raamattu on yksi kokonainen kertomus, joka kertoo Luoja Jumalan hyvyyden ja pyhyyden esille laittamisesta tässä luomakunnassaan. Ja kun me pääsemme näihin evankeliumin teksteihin, tämä kertomus saa yllättävän ja järisyttävän käänteen. Tässä tämän ohjelmasarjan 7. jaksossa paneudumme siis evankeliumeihin, evankeliumin teksteihin. Täällä studiossa vieraana on kaksi keskustelijaa minun kanssa. Ensimmäisenä Pasi Turunen, teologian maisteri ja Patmos-lähetyssäätiön toiminnanjohtaja. Tervetuloa. Kiitos, Mikko. Ja toisena keskustelijana Vesa Ollilainen, teologian tohtori ja Ryttylän kansan lähetysopiston raamattukouluttaja ja vararehtori. Tervetuloa. Kiitos. Ihan ensimmäiseksi haluan esitellä pari kirjaa, jotka liittyy tähän aihepiiriin. Pasi, sinä olet toimittanut Petri Mäkilän kanssa yhdessä Jumalan sana inspiroitu ja erehtymätön. Tätä voi suositella kaikille katsojille. Ja Vesalla tähän aihepiiriin, nimenomaan mitä käsitellään tänään, on 4 erinomaista kirjaa. Evankeliumi ja elämä, Jeesuksen ihmetteot, Jeesuksen vertaukset ja mitä sana lunastus tarkoittaa. Näitä kaikkia kirjoja voi lämpimästi suositella kaikille katsojille. Ennen kuin mennään keskustelemaan aiheesta, niin katsotaan lyhyt animaatio jälleen The Bible Projectin tuottamana. There's this beautiful poem. It's in the book of Isaiah. The city of Jerusalem has just been destroyed by Babylon, a great kingdom in the north. And all of these Jewish people, they've been sent away into exile, but a few remained in the city. And they're left wondering, what just happened? Has our God abandoned us? Right, because Jerusalem was supposed to be the city where God would reign over the world to bring peace and blessing to everyone. Now, Isaiah had been saying that Jerusalem's destruction was a mess of Israel's own making. They had turned away from their God, become corrupt, and so their city and their temple were destroyed. Yeah, everything seems lost. But the poem goes on. There's a watchman on the city walls, and far out on the hills we see a messenger, and he's running towards the city. He's running and he's shouting, "Good news!" And Isaiah says, "How beautiful on the mountains are the feet of those who bring good news." Beautiful feet? Yes, the feet are beautiful because they're carrying a beautiful message. What's the message? That despite Jerusalem's destruction, Israel's God still reigns as king, and that God himself is going to one day return to this city, take up his throne, and bring peace. And the watchmen sing for joy because of the good news that their God still reigns. Now, in the New Testament, we find this same phrase, the good news. It's the Greek word euangelion, and it's also sometimes translated with the word gospel. Yeah, so when Christians say, "Do you believe the gospel?" they mean, "Do you believe the news?" But not just any news. In the Bible, this phrase is always about the announcement of the reign of a new king. And in the New Testament, the Gospels use this phrase to summarize all of Jesus' teachings. They say that he went about proclaiming the good news of God's kingdom. So Jesus saw himself as the messenger, bringing the news that God reigns. Yes, but the way that he described God's reign, it surprised everybody. I mean, think, a powerful, successful kingdom. It needs to be strong, able to impose its will, able to defeat its enemies. But Jesus said the greatest person in God's kingdom was the weakest, the one who loves and who serves the poor. And he said that you live under God's reign when you respond to evil by loving your enemies and forgiving them and seeking peace. This is an upside-down kingdom. Now, Jesus also said that this kingdom was arriving with him. Yeah, so for example, there's this really interesting story where there's a high-ranking Roman officer, and he comes to Jesus begging him to heal his servant. And he even calls Jesus his Lord, acknowledging that Jesus is his authority.
Jesus praises this man for recognizing what no one else yet had, that not only was Jesus announcing God's kingdom, he was the king. And so the word gets out that this Jewish man from Galilee is talking and acting like he's the king of Israel. He's appointing 12 disciples, which are an image of Israel's 12 tribes. He's healing people, forgiving people their sins. And all of this so threatened Israel's leaders that they finally decide to have him killed. And Jesus let them. Yeah, which is a weird thing to do if you're trying to become king. That's right. But for Jesus, this is what had to happen. Jesus saw the sin and the devastation of his people Israel as just one small part of the entire human condition. How all humanity has rebelled against God, resulting in the tragedy and devastation of our whole world. So how is God going to bring his reign over such a world? Jesus believed it would be through an act of sacrificial love for his enemies. This is why in the Gospels, Jesus' crucifixion is depicted as his enthronement as the king of the Jews. Yeah, he receives a crown. He also receives a robe. He's exalted up, not onto a throne, but onto the cross. How beautiful are the feet that bring good news. And the good news now is that Jesus has defeated death and that he reigns as king, that he's dealt with our sin and corruption himself and that he's conquered it with his life and with his love. And then Jesus sends his followers to go out and keep announcing this good news of the upside down kingdom. And to invite everyone to give their allegiance to him, the king who defeated death with his love. Mennään suoraan kysymyksiin. Mitä tai mikä on evankeliumi? Vesa, voisitko aloittaa? Miten sä lyhyesti tiivistäsit evankeliumi? No jos sen haluaa tiivistää yhteen sanaan, niin se sana ehkä olisi Jeesus. Ja jos sen haluaa yhteen lauseeseen tiivistää, niin se voisi olla se, että Jumala on tullut ihmiseksi ja Jeesuksessa maksanut meidän syntivelkamme, jotta voisimme jälleen löytää sen yhteyden häneen, jonka olemme hukanneet ja rikkoneet. Eli evankeliumissa on kyse siitä, mitä Jumala on tehnyt meidän puolestamme ja kuinka me saamme syntimme anteeksi ja pääsemme sellaiseen asemaan Jumalan edessä, jota meillä ei ole ollut. Vihollisista tulee Jumalan ystäviä ja saatanan valtakunnan jäsenistä tulee Jumalan valtakunnan jäseniä. Kuolleet heräävät eloon. Siinä on jotain niin kuin siitä evankeliumin ihmeellisyydestä. Pasi, onko sulla tähän lisättävää tai kuinka sinä artikuloisit tämä? Siis tämä, mitä Vesa sanoo, on tietysti ihan niin kuin ydinasia siinä, mitä evankeliumi on. Se on hyvä sanoma Jeesuksesta, joka tulee tähän maailmaan, joka on synnin runtelema ihan samalla tavalla niin kuin tuossa pätkässä, kun katsottiin, niin aikanaan Jerusalemi tuhottu, mutta sitten sinne tulee hyvä uutinen siitä, että Jumala edelleen hallitsee. Et lankemuksesta saakka ihmiskunta on ollut synnin tuhoama ja turmelema ja me nähdään paljon kärsimystä ja pahaa, mutta sitten tulee kuningas, tulee vapahtaja ja lunastaja, joka täysin meidän niin kuin ansiotta tekee jotain sellaista, johon me emme itse pysty. Se on hyvä uutinen Jeesuksesta ja Jumalan rakkaudesta. Ja miten tämä hyvät uutiset tai hyvä uutinen, miten se liittäytyy tähän vanhan testamentin kertomukseen? Eli joskus me voidaan sitä vähän ajatella niin kuin irrallisena, että se on ihan oma juttunsa ja sille mitään tekemistä vanhan testamenttiin. Niin mikä on se linkki, Vesa, sinne vanhan testamentin kertomukseen? No siis koko Raamatun tehtäjä, mukaan lukien vanhan testamentin tehtävä, on opettaa, että me emme kykene emmekä halua pelastaa itseämme. Me olemme riippuvaisia Jumalasta, joka tulee ja tekee meistä lapsiaan, tekee meistä taivaan valtakunnan jäseniä ja vie meidät taivaaseen. Se niinku siis, tää on niinku tavallaan se yksi semmoinen iso ikään kuin kertomus siellä, joka sitten havainnollistetaan monenlaisten tapahtumien kautta. Ja tämä evankeliumi on läsnä vanhassa testamentissa siten, että siellä on ne lupaukset siitä, että Jumala puuttuu asioiden kulkuun. Jumala tekee se, mihin me emme pysty. Jumala tekee jo vanhan testamentin aikana asioita, joita ihmiset ihmettelee, että esimerkiksi vapautuminen Egyptin orjuudesta tai Abraham saa jälkeläisen tai Aadam ja Eeva saavat ensimmäisen lupauksen Kristuksessa. Siinä niin kuin näkyy jotain Jumalan käsittämättömästä armollisuudesta ja hyvyydestä, että hän yllättää heidät tämmöisellä hyvällä sanomalla, johon he voivat sitten jäädä luottamaan, siis tähän lupaukseen Kristuksessa, että Jumala tekee sen, että
uskotaan hänen sanansa, että se on siinä, se hänen lupauksensa, ja sen varassa me voidaan sitten olla ja elää, ja vaikka se sitten on se Jerusalemin tuhon keskellä tai pakkosiirtolaisuudessa tai se hiljaisuuden aika, mikä on viimeisestä profeetasta Uuden testamentin väliseen aikaan. Joo, tätä voisi lähettyä silläkin tavalla ja kytkiä sen tuohon vanhan testamentin kokonaiskertomukseen. Jos me ajatellaan, että millä tavalla meidän nykyiset raamatut on rakennettu, nehän meillä on Mooseksen kirjat, meillä tulee historialliset kirjat, kuningasten kirjat, aikakirjat, tulee profeetat. Sitten yhtäkkiä siirrytään Uuteen testamenttiin ja tulee evankeliumit. Ja täällä on haluttu korostaa sitä, että Jeesus on kaikkien näiden niin kuin vanhan testamentin profeettojen ennustama Messias, jonka profeetat, vanhan testamentin profeetat lupasivat. Messias, kuningas, pelastaja ja lunastaja, jonka Jumala on luvannut. Sitten mielenkiintoista on se, että siis juutalainen kaanohan seuraa hiukan erilaista järjestystä. Kirjat on eri järjestyksessä sillä tavalla, että juutalaisten vanhan testamentin kaanon se päättyy itse asiassa näihin aikakirjoihin ja kuningasten kirjoihin, eli siihen, että Israel on palannut pakkosiirtolaisuudesta. Ja nyt se odottaa tätä kuningasta. Ja jos ajatellaan tässä valossa, että sitten tulee evankeliumit, jotka laukaisee uuden vaiheen tässä suuressa kertomuksessa, että nyt se kansa, joka odottaa kuningasta, sitä, joka on ennustettu, niin se jatkaa tätä Israelin suurta kuningaskertomusta. Sieltä tulee vapahtaja lunastamaan kansansa, pelastaakseen kansansa heidän synneistään. Että mun mielestä tämä Raamatun kaanonkin avaa tämän, miten kirjat on niin kuin järjestelty, niin se avaa mielenkiintoisella tavalla tämän yhteyden vanhan ja Uuden testamentin välillä. No minkälaista kuningasta, Messiasta, mitä sana Messias tarkoittaa? Ja minkälaista Messiasta ehkä juutalaiset odottivat? No, sana Messias tarkoittaa voideltua. Vanha testamentti opettaa meille sen, että kun Israelin kansan kuningas asetettiin tehtävään tai niin kuin ennakoitiin, että tämä on se aito kuningas, niin hänet voideltiin siihen tehtävään. Pappi saadeltiin, ylimmäinen pappi saatettiin voidella siihen öljyllä siihen tehtävään. Ja sillä niin kuin ilmaistiin se, että tämä henkilö on Jumalan valitsema. Hän on Jumalan välikappale tässä toiminnassa. Ja sillä tavalla ne on semmoinen henkilö, jota pitää erityisesti kunnioittaa ja kuunnella. Että hän nyt, ja jos hän toimii vanhurskaasti, niin hän on siis niin kuin todellakin Jumalan voideltu, joka toteuttaa Jumalan tahdon. Toisin kuin sitten vaikkapa Sauli, joka oli myös voideltu kuninkaaksi, mutta hän sitten hylkäsi Herran tahdon. Ja hänen kuninkuutensa sitten väistyi ja tilalle tuli Daavid. Nyt jos lukee vanhaa testamenttia ja katsoo, mitä kaikkia lupauksia siellä on, niin kyllähän siellä on paljon sellaisia, jotka niin kun on toisaalta lupauksia uuden, siis temppelin niin kun uudistamisesta, toiveita uudesta papista ja pappeudesta, on lupauksia, jotka näyttäytyy tämmöisenä poliittisina lupauksina, että Jumala hallitsee kansansa ja tulee uusi kuningas ja viholliset murskataan ja koittaa semmoinen rauhan ja vaurauden aika. Ja sitten on myös sellaisia lupauksia, missä niin kun Jumala tulee ihmiseksi kansansa keskuuteen ja sitten semmoisia hämmentäviä lupauksia, joissa vanha liitto korvataan uudella ja on anteeksiantamuksen niin kuin lähde koko kansalle ja on palvelija, joka kärsii kansan syntien tähden. Ja niin kuin, siellä on monenlaisia tämmöisiä uomia, jotka kyllä ne nivoutuu yhteen, että puhuu samasta henkilöstä, sen tekee Uusi testamentti ja evankeliumit selväksi, mutta se mahdollistaa sen, että sä voit tarttua viipaleeseen siellä ja sitten odottaa hyvin jotain niin kuin osaa siitä. Eli jos mietitään Jeesuksen aikaa, niin siellä sitten saattoi olla hyvin kirjavia, olikin hyvin kirjavia odotuksia siitä, että mitä sieltä tulee. Varmasti moni olotti sellaista, että nyt tulisi sellainen Daavidin kaltainen voittoisa kuningas, joka niin kuin antaa roomalaisille könin ja sitten me saadaan niin kuin elää täällä rauhassa ja meillä asiat menee hyvin. Ja kun ollaan Jumalan valittu kansa, niin pakanat saavat hänen ansiostaan selkäänsä ja sitten meillä on tämä menestynyt hyvä valtakunta pystyssä. No, tämä on se evankeliumi. Jumala tulee ihmiseksi Jeesuksessa Kristuksessa ja sanoo, että Jumala silti hallitsee. Nyt se hallintavalta onkin palvelemista. Minkä takia, jos tämä on se evankeliumi, meillä on sitten 4 erillistä evankeliumin tekstiä tai kirjoitusta tai todistusta? Luukka-evankeliumi alkaa semmoisella mielenkiintoisella lausahduksella siitä, että koska monet ovat ryhtyneet tekemään kertomusta meidän keskuudessamme tosiksi tunnetuista tapauksista, joilla minäkin päättänyt sitten, hän kirjoittaa tälle Teofilokselle niin tarkkaan tutkittua, niin kirjoittanut järjestyksessä. Eli ihmisillä heräsi tarve kerätä silminnäkiä todistukset Jeesuksen elämästä, vaikutuksesta ja myöskin osoittaa se, miten Jeesuksen elämä oli näiden vanhan testamentin messiasennustusten ja koko tämän Jumalan suuren kertomuksen odotuksen semmoinen
keskeinen käännekohta. Mm-hmm. Tähän näkyy esimerkiksi, eri evankeliumit korostavat vähän eri puolia Jeesuksesta, mm-hmm. mutta kaikille on yhteistä se, että ne kytkee nimenomaan Jeesuksen elämän, kuoleman ja ylösnousemuksen ja koko hänen opetuksensa niin tähän vanhan liiton odotukseen. Se käy ilmi esimerkiksi Matteuksen evankeliumissa, jossa toistuvasti Matteus sanoo, että tämä tapahtui niin kuin on kirjoitettu. Mm-hmm. Ja sama tämmöinen formula sitten toistuu myöskin muissa evankeliumeissa. Sitten jos ajattelee ihan niin kirjallisesti evankeliumeita, niin nehän on kirjoitettu tämmöisen kreikkalais-roomalaisen elämäkerta-tyylilajin mukaisesti, joka on tietyllä tavalla niin kuin hirveän tärkeää pitää mielessä, että nämä ei ole siis mitään sellaista Taru Sormusten herrasta, jossa joku on vähän niin kuin raaputtellut sulkakynällä mielessään, että miten mä voisin niin kuin tätä Jeesus-tarinaa tässä nyt kehittää, vaan kun on tutkittu ihan sieltä 300 vuotta ennen Kristusta ja 300 vuotta hänen jälkeensä tämmöisiä vastaavanlaisia bios, eli elämäkertatekstejä kreikkalais-roomalaisesta maailmasta, niin tämä vastaa niin kuin tätä tyylilajia, joka siis viittaa siihen, että heillä on tarkoitus ollut kertoa jotain ihan todellista Jeesuksen elämästä, miten hänen seuraajansa kokivat hänet ja kuulivat hänen sanansa ja sitten kirjoittaa ylös ja sitä kautta korostaa Jeesuksen elämää ja vaikutusta. Ja jokainen tekee sen vähän niin kuin omasta näkökulmastaan, valikoi tietysti runsaasta aineistosta. Johanneksen evankeliumin lopussa on tämmöinen kohta, että siis eihän koko maailmaan mahtuisi ne kirjat, jos kohta kohdalta kirjoitettaisiin kaikki se, mitä Jeesus on tehnyt ja sanonut. Joten niitä on ollut pakko valikoida ja vähän järjestää temaattisesti tuodakseen Jeesuksesta eri puolia. Matteus korostaa ehkä perinteisesti ajatellut Jeesusta juutalaisten kuninkaana, Markus tällaisena palvelijana, Luukas ihmisen poikana, Johannes Jumalan poikana, joka tulee taivaasta, Jumalan logos, joka tulee tähän maailmaan ja tulee ihmiseksi. Ja tässä, tämä myöskin selittää sitten pikkusen se, että miksi evankeliumit on vähän erilaisia, ne täydentää toisiansa, ne ei ole identtisiä. Se olisi aika tylsää luettavaa, jos meillä olisi 4 sanasta sanaa ihan samanlaista kertomusta. Ja mä puutun tuohon, Vesa, jos sä voit kommentoida tätä, sä sanoit, että silminnäkijä todistuksia. Mitä sillä tarkoittaa? Mistä me voidaan tietää, että Jeesus nasaretilainen on ollut ja hän on todella kuollut ja varsinkin noussut 3. päivänä fyysisesti ja ruumiillisesti ylös haudasta? Niin siis evankeliumithan väittävät kertovansa siitä, mitä silminnäkijät ovat nähneet. Ja toki me voidaan sitten kysyä, että miten se näkyy niissä teksteissä. Ja se näkyy monella tapaa. No esimerkiksi sillä tavalla, että jos me pystytään katsomaan Raamatun ulkopuolista lähteistä tai siitä, mitä me tiedetään Palestiinan maantieteestä, että miten siellä niin kuin paikat sijoittuu. Esimerkiksi sitä, että evankeliumissa puhutaan järjestä siitä, kuinka mentiin ylös Jerusalemiin. Jerusalemi oli vuorella. On edelleen. Edelleen, kyllä. Tai sitten se, että miten juutalaiset ohittivat, kun sulla on Juudea etelässä, välissä on Samaria, Pohjois-Galilea, miten ne kulki niitä reittejä. Eli niin kuin tämmöisiä yksityiskohtaisia tietoja, tämmöisiä ikään kuin tämmöistä taustainformaatiota. Tai sitten puhutaan, Luukkaan evankeliumi kertoo paljon niin kuin sen ajan ihmisistä, että mainitaan, ketä oli ylipappeina ja Herodes Suuresta, puhutaan Herodes Antipaksesta. Ja niin kuin me tiedetään, että niin kuin, okei. Nämä ihmisiä oli siellä, että niin kuin ne antaa sillä tavalla luotettavaa historiallista tietoa. No sitten myös tulee sellaisia havaintoja evankeliumeista, että esimerkiksi siellä kerrotaan opetuslapsista aika välillä niin kuin aika suoraan siltä, että ne eivät usko Jeesukseen, ne ei ymmärrä mitään, ne tajuaa asioita väärin. Eli annetaan niin kuin näistä ensimmäisistä kristitystä ikään kuin kielteinen kuva, ja sun on vaikea ajatella, että semmoinen keksitään, jos sä haluat, jos niin kuin, tämä on fiktiivinen tarina, niin et sä maalaa sen niin kuin kertojista kielteistä kuvaa. Se niin kuin ei mahdu päähän. No sitten voidaan myös tehdä sellaisia havaintoja, että jos me luetaan kirjeitä, jossa kerrotaan ensimmäisten kristittyjen monenlaisista ajankohtaisista ongelmista, vaikkapa sitä, että mitä tehdään armolahjojen kanssa, miten järjestetään seurakunta, että onko virkoja vai ei. Jos niin kuin halutaan saada Jeesus, joka vastaisi näihin asioihin, niin, evankeliumissa ei ole tämmöisiä kertomuksia, joissa Jeesus niin kuin ratkaisisi ajankohtaisia ongelmia, joissa kirjeissä ratkotaan. Ja vastaavasti evankeliumissa Jeesuksen kohdalla Jeesus käsittelee asioita, puhutaan temppeliveron maksamista, joka ei ollenkaan ajankohtainen sitten kun mennään vuosikymmeniä eteenpäin evankeliumin kirjoittamisen aikaan. Ja sitten ihan viimeiseksi, niin tämä evankeliumin sanoma siis siitä, että sulla on Jumala tulee ihmiseksi, ristiinnaulittu Messias, ylösnoussut kuningas. Se niin kuin sanomana on siis sellainen, että jos sä haluat keksiä myyvän tuotteen, niin et sä semmoista keksi, koska se on sellainen sanoma, joka niin kuin Paavallekin sanoi, että se oli loukkaus juutalaisille, kauhistus kreikkalaiset. Kreikkalaiset haki
viisautta ja juutalaiset tunnustekoja ja ihmeitä. Ja meillä on tämä ristiinnaulittu Kristus. Että niin kuin sanoma itsessään on sellainen, että täytyy perustua historiaan ja tositapahtumiin. Sä et keksi semmoista. Ihan lyhyesti, Pasi. Lyhyesti siis. Periaatteessa meillä on kaksi hyvin niin kuin selkeä piirteistä vaihtoehtoa. Joko me uskomme, että Jeesuksen ensimmäiset opetuslapsiseuraajat kertoivat sen, mikä on totta, tai sitten meidän täytyy jollakin muulla tavalla selittää, miksi evankeliumit on just sellaisia kuin ne on. Miksi ne on Jeesuksen niin kuin ylösnousemukseen huipentuvia kertomuksia, koska he olisivat voineet valita, jos he haluaa vain kertoa jotain tämmöisiä suuria hagiografisia tarinoita, niin ei olisi ollut monenlaisia muita tapoja lähestyä tätä kysymystä, niin kuin me tunnetaan toisen temppelinä juutalaista teksteistä ja siitä, miten vaikutusvaltaisia rabbeja ja muita heistä kerrottiin, semmoisia hienoja kertomuksia. Mutta poikkeuksellista on juuri se, että he väittivät, että Jeesus on noussut ylös kuolleista, ja sellainen ei olisi ollut mahdollista, jos se olisi tuollaisessa vihamielisessä ympäristössä, jossa on niin kuin pieni tämmöinen, no ainakin ristiinnaulitsemisen jälkeen niin kuin kuihtuva yhteisö, niin se olisi ollut täysin niin kuin mahdoton tilanne. Ja sen takia he tulevat kuitenkin sitten ulos kaiken sen keskellä viestillä, joka sanoo, että Jeesus on noussut kuolleista, hän on elossa. Ja tähän tulee se, että silminnäkijä korostus, niin kuin apostolien teossa, että me olemme tämän todistaja, me olemme tämän nähneet. Että tämä on niin uskomaton sanoma, mutta oikeasti ollaan nähty tämä, me ei voida kertoa muusta, mutta siis mitä me voidaan sille tosiasialle, mitä me ollaan oltu todistamassa? No mennään näihin kaikkien evankeliumin tekstien siihen ytimeen. Kaikki evankeliumin tekstit, tämä kuninkaan luonne on yllättävä. Hänestä tuleekin kaikkien palvelija. Hän pesee jalat ja lopulta kuolee. Mikä on Jeesuksen ristin kuoleman merkitys ja miksi ristin kuolemaa tarvittiin vapauttamaan tai pelastamaan syntinen maailma? No siis Jeesuksen ristinkuoleman merkityksen on oikeastaan kaksi asiaa opettaa, perusasia. Ensimmäinen se, kuinka hirvittävä asia synti on. Siis se, että Jumalan täytyy tulla ihmiseksi kuolemaan meidän puolestamme, kantamaan Jumalan viha ja rankaisu ja hänen kiroksensa, jotta me voitaisiin päästä rauhaan Jumalan kanssa. Eli ristillä me nähdään, kuinka järkyttävän suuri asia synti on. Jos me ajatellaan, että miten Jeesus voi roikkua ristillä, meidän pitäisi niin todeta siihen lisäksi, että minunhan pitäisi siellä roikkua. Mm. Ja sen tehtävänä on kauhistaa, että näin järkyttävä asia. Se on, näin, niin kuin, se on aivan hirveetä. Me ei edes tajuta sitä, kuinka järjettömän vakava asia se on, että me kapinoidaan Jumalaa vastaan. Ja se toinen puoli on sitten kertoa se, että Jumala tulee ihmiseksi. Hän niin kuin tekee sen, mihin me ei pystytä, eikä me haluta, eikä me ansaita, ei meille kuulu, ei pisaraakaan siitä. Hän silti tekee sen kaiken, että Jumalan poika tulee tänne ja suostuu isän kiroammaksi ja isän hylkäämmäksi ja suovuluttuu kärsimään, suostuu kuolemaan sen takia, että me saataisiin elämä ja yhteys Jumalaan. Eli tämä on niin kuin se ristin ihanuus, että Jumala armostaa ja käsittämättömässä hyvyydessään ja yllättävässä rakkaudessaan tekee tämän kaiken meidän tähtemme. Kiitos. Onko sulla mitään lisättävää tähän ristin sanomaan? Vain se, että se on, niin kuin viittaan tuohon, mitä Vesa sanoi, että se on siis osoitus siitä, että miten mahdottomassa tilanteessa me itse olisimme. Mä uskon, että jos Jumalalla olisi ollut joku toinen tapa meidät pelastaa, niin hän olisi varmaan käyttänyt kaikki mahdolliset keinot. Mutta se osoittaa, miten toivottomia me itsessämme ollaan. Tarvittiin se, että Jumalan poika itse tulee ja tekee jotain sellaista, mikä ihmiselle on täysin mahdotonta, ja kuolee ja sovittaa meidät. Ja tämän kuoleman jälkeen kaikki opetuslapset on niin kuin hämmästyksissä. Miten tämä kertomus päättyykin näin? Hänen piti olla Messias, joka sitten kolmantena päivänä tulee fyysinen ylösnousemus. Mikä on tämän ylösnousemuksen merkitys tässä koko narratiivissa? No, sillä on useita merkityksiä. Juutalaisille se oli ihan sillä tavalla ratkaisevaa, että jos Jeesus on Messias, hän on ristiinnaulittu, niin hän on Jumalan kiroama. Puuhun ripustettu Jumalan kiroama, sanoi Mooseksellakin. Ei hän voi olla Messias, hän on väärä Messias. Ja sen takia ainut keino niin kuin vakuuttaa siitä, että se asia on toisin, niin tarvitaan ylösnousemus. Siis ikään kuin julkinen, kaikille nähtävä todistus siitä, että Jumala on hänen puolellaan. Toki sä joudut sitten vähän niin kuin tekemään teologista työskentelyä, miten sä saat ne palaset yhteen. Että Jumalan kiroma mies, jonka Jumala herättää kuolleessa, että tässä on vähän niin kuin työtä tehtävänä. Ja vanha testamentti kyllä antaa niin kuin avaimet siihen, mutta niin kuin tämä oli niin kuin juutalaisten kannalta aivan ratkaiseva asia. Pasi, jos haluat tiivistää, niin ylösnousemus osoittaa ainakin kolme asiaa. Ensiksi se osoittaa sen, että se mitä Jeesus puhui on totta. Että kun Jeesus ristiinnaulittiin syytettynä Jumalan pilkasta, niin Jumala tuskin olisi herättänyt pilkkaajaa kuolleista. Jumala osoitti herättämällä Jeesuksen kuolleista, että Jeesus
oli sitä, mitä hän sanoi olevansa. Hän on syntien sovittaja. Se osoittaa myöskin, että Jeesuksen sanat on siis totta, joka merkitsee sitä meille, että kun Jeesus sanoi, että jos me turvaamme häneen, niin me saadaan synnit anteeksi ja löydetään yhteys Jumalan kanssa. Se merkitsee sitä, että Jeesuksen turvaavilla ihan oikeasti, ihan oikeat synnit on saatu anteeksi. Ja kolmanneksi mä sanoisin näin, että lisää vielä neljän sen jälkeen, mutta kolmanneksi sanon näin, että se osoittaa, että just nimenomaan kristillinen usko on totta. Koska kukaan muu ei ole noussut kuolleista kuin Jeesus on noussut kuolleista. Se merkitsee sitä, että on ratkaistu tämä kysymys siitä, että kun meillä on valtava määrä erilaisia uskontoja, eli mistä me tiedämme, mikä niistä on totta. Me tiedämme sen siitä, että Jumala herätti Jeesuksen kuolleista. Ja neljäs tosiasia on sitten se, että Jumala herätti Jeesuksen nimenomaan ruumiillisesti kuolleista. Kuolema on voitettu. Jeesus ei noussut ylös jonkinlaisena henkiolentona tai jonkinlaisena aatteena, niin kuin me sanomme, että Sibelius elää musiikissaan tai tällä tavalla. Siksi mä aina jauhan tuolla joskus, kun itse olen puhumassa, että mun mielestä kaikkien pitäisi lakata sanomasta vaan, että Jeesus elää. Meidän pitäisi sanoa, että Jeesus on elossa. Se oli se opetuslasten suuri viesti, että hän, joka oli kuollut, niin hän on ihan oikeasti elossa. Se on samanlainen hämmennys opetuslapsilla aikanaan, kun jos tänä päivänä tapahtuisi, että jossakin muistotilaisuudessa arkku avata ja se on tyhjä. Herää hämmennys hetken, että onko joku varastanut sen, onko suntio mällännyt, tullut väärä arkku mahdollisesti. Ja sitten joku juoksee siellä hautausmaan käytävänsä, että mä kävin tuolla Esson baarilla ja istuttiin ja juotiin kahvia yhdessä. Mutta eikö hän puhunutkin etukäteen, että näin tulee tapahtumaan, mä kuolen ja sitten mä herään kuolleista. Ja sitten pikkuhiljaa se hämmennys alkaa vaihtua iloksi siitä, että tosiaan, että se mitä hän sanoi on ollut totta. Ja kaikki mitä hän puhui ennen kuolemaansa on totta ja me on saatu siitä todistus, koska hän on herätetty kuolleista. Että tämä on se niin kuin huipentuma myöskin evankeliumin sanomassa. Ehkä tuohon voisi vielä lisätä, lyhyt kommentti. Joo, lisätä vielä sen, että Jeesus ei noussut ylös kuolleista, ei niin kuin langennut ihminen noussut elämään langenneessa maailmassa niin kuin Lasaruksen kohdalla, joka joutuu kuolemaan uudestaan, vaan hän nousee ylös kuoleman voittajana kirkastetussa ylösnousemusruumissa esikoisena niin kuin näyttämässä meille se, että se iankaikkinen elämä ja koko taivaan ihanuus on hänessä saatavilla kuolema ja läsnä uskon. Kuolema on lopullisesti voittaja. Eli hän on esikoinen monien veljien joukossa, sanoo Uusi testamentti, tarkoittaa, että kaikki häneen luottavat myös nostetaan kuolleista ja saavat ylösnousemusruumiin ja tulevat iankaikkiseen autuuteen, hyvään rauhan, shalomin suhteeseen Jumalan ja myös lähimmäisen kanssa uudessa taivaassa ja maassa. Se on evankeliumin lupaus. Tämä on käsittämättömän hyvät uutiset. Me saadaan pilkahduksia sen hyvyydestä. Kiitos Pasi ja Vesa tästä keskustelussa. Hyvät katsojat, tässä osassa tätä sarjaa me olemme käyneet evankeliumin tekstiä ja mikä on evankeliumi. Se on todellakin hyvät uutiset, että Jumalan hyvä ja pyhä hallintavalta palautuu tässä luomakunnassa takaisin hänen oman poikansa Jeesuksen Kristuksen elämän, kuoleman ja ylösnousemuksen kautta. Ja tähän ylösnousemustoivoon jokainen meistä voi heittäytyä tunnustamalla syntinsä ja luottamalla Jeesuksen työhön ristille ja hänen ylösnousemukseensa. Tämä on Koko kansan kirja ja minun nimeni on Mikko Sivonen.